mielenosoituksissa Suomessa on käytetty juutalaisvastaista retoriikkaa, jopa versyä, jonka on väitetty viittaavan tai kannustavan juutalaisten kansanmurhaan. Tämä aihe tietysti polarisoi ihan valtavasti. Nyt puhutaan äh, Kaasan tilanteesta ja suomalaisten reaktioista tähän. Paikalla Ben Czyskowicz, kansanedustaja edustaja kokoomuksesta Päivää. Katri Makkonen, johtava neuvonantaja Miltonilta ja Juha Ristamäki, politiikan ja talouden esimies Iltalehdestä. Tervetuloa. Kiitos. Niin, Ben, sinulla on tietysti vahvat näkemykset aiheesta. Sinun koko isänpuolinen suku, isä lukuottamatta on kuollut holokaustissa, mutta miksi tämä polarisoi niin paljon myös suomalaisia? Se on tietysti hyvä kysymys. Mä itse tuohon johdantoon sanon, että varmaan pitäisi näiltä mielenosoittajilta tai heidän takanaan olevilta järjestäjiltä kysyä, että mitä nämä sloganit, joissa Israelivaltiota ei enää ole, niin mitä ne tarkoittavat luulen, että he sanoisivat, että he haluavat tämmöisen yhden valtion mallin, jossa kaikki demokraattiset oikeudet toteutuu ja kaikilla vähemmistöillä on ihmisoikeudet ja muuta. No pitkän päällähän tämmöinen valtio olisi arabi enemmistöön, enkä ole nähnyt yhtään arabivaltiota, missä olisi kaikki ihmisoikeudet ja demokratia ja sanavapaus ja muuta. Eli en kyllä tällaiseen usko, itse uskon kahden valtion malliin ja pidän sitä edelleen mahdollisena. Mutta vastatakseni kysymykseesi, niin tuota, mä luulen, tämä nyt on vähän tämmöistä keittiöpsykologiaa, mutta mä luulen, että tällainen porukka, jota elähdyttää amerikkalaisvastaisuus, ehkä jo toisessa sukupolvessa, niin kuin Honkasaloja ja muita, niin niille ei ole oikein ollut viime vuosina sellaista sopivaa kohdetta. Siitä Neuvostoliitosta on tullut Venäjä, se tekee kauheuksia Ukrainassa. Kaikki heidän isiensä vanhat sankarit on osoittautunut toinen toistaan kauheammiksi diktaattoriksi, puhutaan Nicaraguasta, Kuubasta, mistä vaan. Ja lähitä on sellainen, jossa tämä vasemmisto on löytänyt nyt hyvän vihollisen Israelin, joka kiistatta käyttää ylimitotettua voimaa nyt Kaasassa. En kiistä sitä, että niiden satojen ihmisten joukossa, jotka lähettää mulle esimerkiksi ja kaikille kansanedustajille tällä hetkellä meille ja palestinalaisten puolesta, etteikö paljon olisi vilpittömin mielin rauhan asialla ja ihmisoikeuksien asialla olevia ihmisiä, mutta kyllä nämä taustalla olevat järjestöt ja, ja näiden mikkareiden organisoijat, mm. niin kyllä siellä paljon on tätä vanhaa vasemmistoa joka, tai uutta vasemmistoa, joka on löytänyt hyvän vihollisen. Minkä takia tämä tosiaankin näyttää siltä, että tämä on mennyt vähän sillä tavalla, että vasemmisto kannattaa Palestiinaa ja sitten oikeisto Israelia. Oletko huomannut saman kat. No olen ehdottomasti huomannut sen että, ja pidän sitä aika jännittävänä asiana, siis i, ki, mielenkiintoisena ilmiönä, koska mun mielestä pystyy ottamaan tai pitäisi pystyä ottamaan myös asiat asioina. Mun mielestä esimerkiksi Ben analysoi tässä aika hyvin sitä, että kiistatta Israel käyttää tällä hetkellä liikaa voimaa. Se ei poista sitä tosiasiaa, etteikö Hamasin tekemä isku, terroristinen isku, olisi ollut täysin järkyttävä ja täysin tuomittava. Nyt nähtävä murhenäytelmän syy. Mm, ehdottomasti. Kriisillä on vuosikymmenten juuret. Mutta jos puhutaan nyt nähtävästä murhenäytelmästä, palestinaisten sivilien kärsimyksestä, niin nehän laukasi tämä Hamasin terrorismi. Sitä ei kukaan voi kiistää, vaikka näissä meileissä mullekin muuta väitetään. Niin, tämä keskustelu käy tosi kuumana ja tuntuu siltä, että kaikki pitäisi jotenkin valita puoli, että onko sinä nyt niin pro-Israel vai pro-Palestiina. Niin, minkä takia tämä on tämmöinen, että sä oot joko meidän puolella tai meitä vastaan? Miksi tämä on näin polarisoitu? No varmaan se tekee, että se, on, se eiköhän se keskustelu ole polarisoitunut aika pitkään, niin, kuin, niin kuin kymmeniä, kymmeniä, vuosia, mutta niin kauan kuin onko tästä, tästä lähi, kriisistä tai sodasta, eri asteista sodasta on puhuttu. Että se sitten, niin kuin tämä, tämä nykyinen, mistä puhuttiin tästä mielenustuksesta ja tästä, niin mä niin kuin, Mä, mä ymmärrän sen, että ihmiset haluaa osoittaa mieltään, että, että palestinalaisten kärsimysten puolesta, ja niin kuin tässä viitattiin, kiistatta niitä on ja koko ajan tapahtuu. Mutta sitten se, että niin kuin jos mä ajattelen esimerkiksi sitä vasemmistolaisia poliitikkoja ja muita, niin musta ne on pikkusen niin lainausmerkeissä hyödyllisiä idiootteja, jotka, niin kuin, jotka nyt pyörii siellä mielenostuksessa, kun kuitenkin tässä, tässä nyt – käsiräjähtäneessä tilanteessa, jossa Hamas, terroristijärjestö Hamas hyökkäsi, hyökkäsi Israelin kimppuun ja tappoi israelilaisia siviilejä huomattavan määrän, niin siinä kuitenkin taustalla on Iran, mahdollisesti myös Venäjä jollain tavalla ainakin hyväksyvästi, ovat kovasti suhtautuneet tähän, että saadaan huomiota pois Ukrainasta, niin tässä on käynnissä isompi se ei ole pelkästään alueellinen kriisi ja sota, vaan se liittyy tähän isompaan globaaliin kuvioon. Ja Musta niin kuin siinä niin kuin puolien ottaminen on aika niin kuin jotenkin niin kuin naivia, ainakin mun näkövinkkelistä. Mä ymmärrän tuon Juhan näkemyksen, mutta riippumatta siitä, minkälainen globaali kriisi tässä meinaa syttyä, niin totta kai äh, saa sanoa, että tässä pitäisi noudattaa sodan sääntöjä ja äh, ihmisoikeuksia ja muita sääntöjä. Mm -hmm. että mun mielestä sekin voi ottaa asiana, ettei heti täydy sanoa, että nyt olet jonkun hyödyllinen idiotti, vaikka laajemmassa kuvassa näin voisi ollakin. Mm. Joo, mä, tarv jo, mä tarvitsin lähinnä sitä, että kun ajatellaan mielenosta penaakaan, kauniisti tuossa yritti muotoilla sitä ajatusta, mikä on näiden iskulauseiden taustalla. Mutta let's face it todennäköisesti ne siinä porukassa on kuitenkin niitä, jotka aika vo voimakkaasti jakaa Hamasin tavoitteet, ja se valuu myös tämmöisiin mielenostuksiin. Sitten siellä on meidän suomalaisia kansanedustajia, jotka läsnäolollaan kuittaa sen ikään kuin, että no en ehkä kuullut sitä, olin kuitenkin puhumassa siellä, niin musta he kuitenkin sillä omalla toiminnallaan allekirjoittavat sen tavallaan myös niitä Hamasin tavoitteita, ja silloin musta ollaan kyllä aika höll höllyvällä suolla niin kuin kansanedustajana, jos ollaan tämmöisessä porukassa mukana. Mitä mieltä Ben, olet tästä? No, mä on sitä mieltä että tässä on Siellä on, monen, siis muun muassa Veronika on monenlaisia on. asioita on näkyvissä. Viimeisten vuosikymmenten aikana Suomeen on tullut paljon maahanmuuttajia islamilaisista maista ja jos katsoo näitä mieliosottajien niin määriä, niin siinä näkyy se, että on paljon islamiuskosia mukana, jotka kokee solidaarisuutta hamasia tai vähintään palestinaisia kohtaan ja totta kai mä sen ymmärrän. No sitten jos ajatellaan tätä, sanoisiko nyt lainausmerkeissä, kantasuomalaista genreä, niin kuten mä sanoin, niin mä koen niin, että nämä samat kantalo-suomalaiset taustavoimat, jotka täällä on, niin ei ne ole marssimassa vaikkapa viikoittain Ukrainan kansan puolesta, vaikka Venäjän brutaali hyökkäys surmaa siellä koko ajan ihmisiä, siviilejä ja tietysti sotilaitakin. Missä nämä honkasalot ja muut on silloin, kun olisi pitänyt tämmöisiä mielostuksia järjestää. Mä, ja silloin tullaan, Hei. mä tiedän, on tämmöistä vuotabautismia, mm. mutta tässä tullaan siihen mun perusanalyysiin. Joku voi kokea tämän tämmöisen juoksuhautoihin jääneen vanhuksen ajatuksiksi, mutta sanon sen, minkä sanoin jo kerran. Vasemmistoa elähdyttää se, että nyt on kriisi, sota, jossa on helppo valita se vanha vihollinen, se USA ja sen kaveri Israel. Kun taas nämä muut sodat, kriisit, joissa he ja vanhat sankarivaltiot, Nikarakuat, kuuvat, kaikki Syyriat on veneen tota Venäjän puolella, niin ne on heille hankalampia. No, tämän sanottua niin sanon uudelleen, että siellä on paljon vilpittömiä ihmisiä rauhan puolesta ja hyvä niin. Itse että Hamas pystyisi tänä päivänä lopettamaan tämän pommituksen, jos se menisi ja vapauttaisi panttivangit, koska silloin poliittinen paine Israelia kohtaan. Ajatellaan, että sieltä kävelisi vapaaksi nyt paristaa panttivankia. Poliittinen paine Israelia kohtaan olisi niin vahva, että itse uskon, mulle tietysti voi olla tästä mitään tietoa, niin uskon, että se pakottaisi Israelin lopettamaan tämän operaation ja hakemaan toisenlaista ratkaisua tähän kriisiin. Mm. Näin voi todellakin hyvin olla, että tämä on järkyttävä tilanne. Me ollaan kaikki varmaan nähty niitä videoita näistä ihmisistä, israelaisista, jotka on joutunut sinne panttivangeiksi, ja sympatiat vahvasti heidän puolellaan, siis aivan järkyttävä tilanne kelle tahansa. Mutta samalla me kuullaan, kuinka kansainväliset järjestöt, tämä ei ole musta mutta, nämä on myös eri asioita, muistuttaa siitä, että tällä hetkellä tilanne Gaasassa on myös todella tukalla ihmisille, jotka eivät voi lähteä pakoon. Ja me tiedetään, että siellä on tuhansia ihmisiä kuollut. Tämä on epäreilu tilanne tällä hetkellä kaikille. Ja järkyttävähän tässä on se, että tästä pitäisi päästä jollain tavalla eteenpäin jonkinlaiseen ratkaisuun. Meillähän oli jostain syystä maailmalla semmoinen harha kuvitelma, että tällä hetkellä Lähi-idässä menee, menee hyvin oli tällaiset että siellä on rauhallisempaa kuin pitkään aikaan. Ja sitten tuli niin sanotusti yllätyksenä tämä. Mutta palatakseni tuohon kysymykseen, että miksi tämä on näin niin kuin jakautunut, niin just matkalla tänne pyöräillessä kuuntelin The Economistin podcastia, jossa sanottiin, että kulttuurisodat on niin kuin valunut nyt myös tähän niin Israel-Palestiina kysymykseen. Ja tässä on hyvin vahva niin oikeisto-vasemmistojako. Ja jopa niin kuin liberaalit voimat oikeistossa ja liberaalit vasemmistolaiset, jotka on aikaisemmin kokenut jonkinlaista niin yhteenkuuluvuutta, mutta joissain niin kuin, ihmisoikeusarvoissa, niin yhtäkkiä löytävät itsensä ö, toisista ö, leireistä. Ja kyllä mun mielestä kiinnostavan ilmiö tässä on myös se, että me puhutaan näin vahvasti niin kuin, yhdestä henkilöstä, niin kuin vaikka Veronika Honkasalosta, kun ö, meillä on niin kuin, mieletön kansainvälispoliittinen ja humanitaarinen kriisi käynnissä. Et onko se nyt meidän niin kuin, olennaisin kysymys tässä näin? Kyllähän tässä puhutaan aika paljon myös siitä. Mutta esimerkiksi tänään tässä me ollaan puhuttu tosi paljon, Veronika Honkasalassa nostettu ee, yksittäinen ihminen tikunnokkaan. Ja sehän kuvastaa tätä ee, meidän polarisoitunutta keskusteluilmapiiriä myös, että me hirveän usein varsinkin somemaailmassa nähdään sitä, että ruvetaan nostamaan yksien, y, yksittäisten ihmisten toimia. Ja mm. siis tällä mä en sano, etteikö voisi löytää tuomittavaa. Esimerkiksi se on erikoista, että hän ei kuullut, mitä mielenosoituksessa sanottiin. Toisaalta taas nämä ää, sloganit, mitä siellä mieluustoksi sanottiin, on varmaan monille suomalaisille hyvin uusia, ja just, että niitä voi tulkita eri tavalla, mutta tällä hetkellä kyllä vallitseva näkemys tietysti esimerkiksi siitä, että to the river, from the river to the sea, niin sitä pidetään hyvin vahvan juutalaisvastaisena, vaikka sen alkuperäinen merkitys on ollut ö, jotain, jotain muuta. muuta. Ja se on Hamasin, <coughs> Hamas on ottanut sen myöskin Not käyttöönsä. Right. Mitä sä ajattelet, onko nämä kansanedustajat hyödyllisiä idiotteja? No, en mä käyttäisi sitä ilmaisua tässä yhteydessä, vaan Mulla on tämä oma teoria siitä, että kuten sanoin, niin suomalaisessa vasemmistossa aina, siis aina, USA on ollut se vihollinen lähtien jostain Vietnamin sodasta ja muusta. Ja sitten on käynyt niin, että viimeiset vuodet Suomen NATO-jäsenyys, kaikki tämä on, niin kuin nyt just tehdään USA kanssa tätä uutta sopimusta, niin kaikki tämä on, niin kuin, miten sanoisi, vähentänyt, vasemmistolaisen ajattelun happea ilmassa. Ja nyt on sitten tällainen tilanne, jossa Gaasassa tapahtuu murhenäytelmää. USA on Israelin kaveri, niin tämä aktivoi näitä porukoita. Ö, niin kuin mä sanoin, niin mä näen tämän tämmöisessä kontekstissa ja osin samoja, ihan samoja ihmisiä, jotka joskus kauan sitten on ollut näissä kaiken maailman vasemmistolaisissa mielostuksissa, niin on nyt aktivoitunut tässä. Ja huomaan, että ainakin mun saamissa sadoissa meileissä niin viitataan Suomen rauhanpuolustajat järjestöön, sen johonkin kannattoon, ja mihinkä sebra Suomen rauhanpuolustajat on ollut iätajat aikanaan Neuvostoliiton asialla, ei rauhan asialla. Ja siellä nämä samat entiset kommunistit ja vastaavat niin touhua. Eli eivät ole hyödyllisiä idiootteja mun mielestä sillä tavoin, että ovat edistämässä jotain, mitä eivät tietäisi. Kyllä jokainen tietää, että Hamas ja Venäjä on suhteissa. Hamasin joku delegaat oli äskettäin Venäjällä. Jokainen tietää, että Iran on tässä taustalla. Venäjä ja Iran on pahan akseli tämän päivän maailmassa. Pohjois-Korea mahtuu mukaan. Kyllä ne tietää, mitä ne tekee. Ja se, mikä mua tässä niin kuin mietityttää, että mikä se on, että näille, jotka kannattaa rauhaa ja kaikkea hyvää, niin miksei ne aktivoidu esimerkiksi Ukrainan? kohdalla, jossa Venäjä käy brutaalia hyökkäyssotaa joka päivä. Meillähän oli kyllä ne. valtaiset mm. silloin, kun Ukraina sotaa Kun oli, a, onko a, viikoittain a, ja siellä no, sota Ja sitten hyvä kysymys onkin, että onko jonkinlainen sotaväsymys yli 600 päivää Ukrainan takana ja miten tämä kriisi tulee Näkyykö vaikuttaa tämä on muuten siihen? Ilta-lehdessä tämä sotaväsymys sillä tavalla, että nyt kun tavallaan lähi kaikkien huomio on keskittynyt tuonne lähi niin näkyykö se teidän määrässä Ukraina? Venäjä, Sitä niin. en ihan että Varmasti jonkun verran, jos se on jakaantunut nyt se lukijat sitten näiden kahden eri sodan välille, että, että, sillä tavalla varmasti näkyy. Ja tietysti Ukrainalla on varmaan nyt painetta saada niin kuin omaa asiaansa enemmän esille, että epäilemättä Ukrainassakin tulee, tulee voimistumaan heidän pyrkimyksensä oman niin PR-koneistonsa kautta saada sitten niin kuin esille järkyttäviä tapahtumia, jotka tukevat sitten heidän, heidän niin kuin tavallaan sitä näkyvyyttä. Mutta mm. tähän vielä, kun tuota, niin, niin esiin sen kulttuurisodan ja muuta, niin, niin, niin mä oon ihan samaa mieltä, että ihmisillä on niin täysi oikeus myös Veronika Honkasalla osoittaa mieltään – niinku sitten inhimillisten kärsimysten takia. Mutta silti edelleen mä hieman tuohon niin tohon Benin puheenvuoroon viitata, niin – ihmettelen sitä, kun ajattelee sitä kulttuuria, mitä esimerkiksi Hamas edustaa. Mä en oikein näe, että miten, miten me länsimaissa voitaisiin jollakin tavalla niin kuin olla niin kuin samaa mieltä tai jakaa tätä samaa ajatusmaailmaa, vaan, niin kuin, vaan niin kuin nimenomaan se, että jos näissä mielenosoituksissa selvästi näkyy, että se Hamasin ajatusmaailma leviää jo Suomessakin mielenosoittajien suusta, niin onko meillä niin kuin länsimaalaisina ihmisinä muita on tehtävää kuin tuomita se? Että mä en oikein niin ymmärrä tämmöistä, niin kuin, no mutta kuitenkin sitten, että, että se nyt, mi, miksi tuomita, no, miksi miksi ei tuomita Veronika Honkasaloa, joka niin kuin kansanedustajan niin kuin roolissa vahvistaa läsnäolollaan tätä, tä, tämmöstä, niin kuin, tämmöisen sanoman leviämistä? Mm. Mä en ole ollut paikalla siinä mielenosoituksessa, eli en pysty ainakaan analysoimaan, että oliko siellä suurin osa hammasen kannattajia vai oman kansansa vaikkapa elämästä huolestuneita ihmisiä. Mm. Mutta sen mä muistan, että heti kun oli ollut äh, tämä järkyttävä isku, laaja isku, Hamasin isku Israeliin, niin esimerkiksi Ruotsissa oli silloin niin kuin osoitettiin mieltä sen puolesta. Oli tämmöisiä auto niin juhlittiin, juhlittiin sitä, sitä iskua. Ei. Mm. Ja se oli mun mielestä mielettömän pysäyttävää. Joo, ja tietysti. siihen olisi pitänyt niin kuin saman tien puuttua ja alleviivata sitä nimenomaan, että meidän yhteiskuntiin ei tällainen kuulu. Mm, no, tämä on, on, on EU-maissa EU ja Euroopan ja maissa, yli, maissa yli, ihan, ihan arkipäiväistä että iskut juutalaisia kohtaan ovat lisääntyneet. Siellä on edelleen se tietty osa äärioikeistoa, mutta suurin osa niistä iskuista tapahtuu muslimimaahanmuuttajien taholta. Mm. Ja tämä on varmaan se asia, johon meidän niin kuin, länsimaissa pitäisi jotenkin reagoida. Ja tässä tulee nyt mielenkiintoiseksi se, että saksalainen äh, lehti, sano kumpi lehti, oliko... Bild. Äh, oliko Bildt? Niin, oliko no, bild? Bild, varmaan, It, joo. Uh, um, laitto julkin nyt mennellä viikolla muistaakseni tämmöiset periaatteet siitä, että mitä he puolustavat. Oli bildin, joo. Joo. Mm. Ja siellä tuli hyvin vahvasti juuri tämä, että mitä on niinku se liberaali demokratia, mitä on ne arvot, Joihin mitä puolustamme. Euroopassa pitää. Kyllä. Se ja, ja mun mielestä on tosi mielenkiintoinen keskustelu ja tärkeä keskustelu juuri siitä, että ei tule semmoisia harmaan niinku harmaan sävyjä siitä, että mikä on oikein ja mikä on väärin. On asioita, jotka on niinku absoluuttisesti väärin meidän niinku demokraattisessa kehyksessä. Mm. Ja esimerkiksi Hamasin Millään tavalla sen hyväksyminen, että joku kulkisi tuolla riemuitsemassa Hamasin iskusta, niin on täysin väärin meidän yhteiskunnassa, ja se täytyy tehdä tätä tosi tapahtui Ruotsissa, maailmassa ja muualla. Euroopan suurissa juhlittiin tätä Hamasin sivileihin kohdistuvan murhaamisen onnistumista, joka oli valtava epäonnistuminen tietysti Israelille. Onneksi Suomessa ei tiettävästi julkista juhlimista tapahtunut. Totta kai useat oli mielissään, mutta ei näkynyt. Mä sanoisin, että tässä on vielä yksi näkökulma, mikä liittyy Hamasin. Tämähän on äärettömän kyynistä tämä Hamasin touhu, koska totta kai siellä tiedettiin, että jos tämä isku onnistuu niin kuin se onnistui, niin totta kai siellä tiedettiin, että Israel vastaa ja vastaa kovaa ja niin kuin nähdään vastaa ylimitotetulla voimankäytöllä. Siis Hamasissa tiedettiin tämä ja siellä ei välitetty niistä palestinalaisista siviiliuhreista, joka siitä väistämättä seuraa. Ja voi olla, että he kokevat, hän on äärijärjestö, että tällaiset ö, kuolemat, he pitää kai näitä ihmisiä marttyyreinä, niin palvelevat heidän poliittisia tavoitteita, joka on siis Israelin valtion tuhoaminen. Itse tietysti toivoisin, että niin Gaasassa kuin muualla ö, länsirannalla, niin tämä maltillisempi ajattelu, kahden valtion malli, jota Hamas ei hyväksy, niin saisi kannatusta, mutta pelkäänpä, että tällaiset kriisit ja katastrofit, mitä nytkin nähdään, niin nämä aina sitten näiden ääriajattelijoiden pussiin helposti pelaa ja myös Israelin puolella valitettavasti Netanjahun politiikka jo pitempään, mutta varsinkin tämä nykyinen hallitus, niin on kyllä ajanut politiikkaa, joka ei ainakaan helpota rauhan aikaansaamista ja on jakanut israelaista yhteiskuntaa sisäisesti erittäin hmm. voimakkaasti. Kyllä. YK yleiskokouksen hätäistunnossa vaadittiin perjantaina Kaasan tulitaukoa ja Suomi äänesti tyhjää. Ja tästähän nousi sitten tietysti kauhea kalapaliike, että miksi Suomi äänesti näin. Ja pääministeri Petteri Orpon mukaan johtui siitä, että päätöslauselmassa ei mainittu erikseen terroristijärjestöä Hamasen ja tuomittu sitä. Niin mitä ajatuksia Katri? No nope. Tänään mun Helsingin Sanomissa oli loistava Anna-Liina analyysi tästä näin, pääkirjoitussivulla. E että Kyllähän Suomi niin kuin tasapainoilee. Se on Suomelle tyypillistä ulkopolitiikkaa, että tasapainoillaan katsotaan, mitä oma niin EU-viiteryhmä esimerkiksi äänestää. Tässä on niin kuin hyvä kysymys se, joka siinä kolumnissa esitettiin, että oliko Suomi liian varovainen. Mutta mä tiedän että, tai uskon, että Suomi, kun äänesi tyhjää, huomon tärkeää sanoa, että Suomi ei äänestänyt vastaan, niin varmasti tiesi, että tämä päätöslauselma on kuitenkin menossa lä lävitse. Mutta tämä liittyy niin isompaan keskusteluun siitä, että mitä vaikka Yhdysvallat joutuu tekemään jatkossa suhteessa Israeliin, missä vaiheessa esimerkiksi Yhdysvallat joutuu sanomaan tiukemmin Israelille, että nyt, nyt menette liian pitkälle. Mä ymmärsin Suomen ratkaisun, mun mielestä se oli perusteltavissa, mutta uskon, että myös puolesta äänestäminen olisi ollut perusteltavissa, koska kuitenkin mm. päätöslauselma. Suomi äänesti ei? No, mielestä on ihan selvää, että Suomi ei voinut äänestää sellaisen päätöslauselman puolesta, jossa varsinaista tämän sodan, siis nyt nähtävän murhenäytelmän aiheuttajaa, ei erikseen mainittu. Ja luuleeko joku, että se on sattuma, että Hamasia siinä ei erikseen mainittu? Ei tietystikään ole sattuma, vaan näille arabimaailmalle, Venäjälle, sen kavereille, kaikille, näille hän tietysti sopi se, että tehdään sillä tavoin yksipuolinen päätöslauselmaehdotus, jossa Hamasia ei erikseen mainita. Ja miten Suomi olisi voinut äänestää sen puolesta? Hmm. Siis äänestää sellaisen päätöslauselman puolesta meneillään olevassa murhennäytelmässä, jossa ei mainita sitä, kuka tämän aiheutti. Totta kai kriisillä on vuosikymmenten juuret. Sitä ei kukaan voi kiistää ja niistä voidaan keskustella loputtomiin. Mutta tämän nyt nähtävän murhennäytymän, nämä tuhannet siviiliuhrit, ne aiheutti hmm. Hamasin hyökkäys. Ja tätä ei sitten olisi hmm. näiden lausuman sponsoreiden mielestä saanut erikseen mainita, niin Suomi ei voinut tietysti äänestää tällaisen puolesta. Oli nyt Norja, Suomessa Espanja, Ranska oli vihreät, mitä mieltä tahansa. Norja, Espanja ja Ranska äänesti puolesta, että he pystyivät no, äänestämään. No se on varmaan heidän ongelmansa, mutta niin mulla on sellainen käsitys, että, tota, että hallituksen oli myös paljon sellaista, ei paljon ja paljon, mutta oli henkeä siitä, että äänestettäisiin niin kuin esimerkiksi Yhdysvallat äänesti. Että tota, meillä, meillä, me, niin, meillähän on käytännössä KD, ja, ko, tai ei käytännössä vaan on, KD ja perussuomalaiset hallituksessa, että siellä oli myös hallituksen siellä vähän myös sitä henkeä. Ja mun mielestä, niin kun, mun mielestä, meidän ei tarvitse keikkua enää sillä aidalla, vaan meidän, meidän niin valinta on ihan selvä. Meidän pitää olla siinä länsimaitteen länsi, ja niin nyt myös NATO-jäsenyyden mukana meidän, meidän, meidän oman turvallisuuden suurin takaja on Yhdysvallat, niin totta kai meidän pitää myös näissä tämmöisissä valintatilanteissa huomioida se, että millä, millä, missä leirissä me tavallaan henkisesti ollaan. Mä oon tosta vähän eri mieltä. Ole vaan. Tää, tää, joo, <laughs> ja se saat olla mun kanssa. <laughs> tää liittyy just tähän keskusteluun NATO-Suomesta. Mun mielestä Suomi ei NATO-jäsenen myötä ole menettänyt, niin kuin ei Norjakaan esimerkiksi, tai Ranska, mikä tässä mainittiin, Espanja, hmm. ei ole menettänyt, mahdollisuuttaan ja oikeuttaan vaikkapa YK-äänestyksissä, kansainvälisissä järjestöissä, tämän kaltaisissa asioissa ottaa niitä kantoja, joita me pidämme perusteltuina. Totta kai meidän harkintaa varmasti voi vaikuttaa tällaiset, miten sanoisi, globaalit näkökohdat, mutta esimerkiksi tässä asiassa, niin mun mielestä tämä seikka, minkä mä sanoin, että Hamasia ei haluttu mainita Musta se on ehdottomasti riittävä. Mutta mä, mä käytännössä nyt että sama, vähän eri saloilla. Niin motiivi ei, ei, sa ei saa tästä <laughs> nyt riitaa, mutta <laughs> niin. mun mielestä mä olen samaa mieltä sinun kanssa. Suomi ei olisi voinut äänestää tuota, niin sen päätöslausuman puolesta. Mutta Juha, se, että, että, sä sanoit, että meidän tulee tästä lähin niin kuin aina katsoa tarkasti, että mitä Yhdysvallat tekee, vain äänestää sen mukaan, niin sekin kuulosti hyvin erikoiselta. Kyllähän meillä täytyy olla kuitenkin, olla ollaan suvereeni valtio. Ja meillä on liikkumatta. Olla, ollaanko me oltu, no jos me ruvetaan käymään nyt läpi sitä, että ollaanko me oltu suvereeni valtio ennen NATO-jäsenyyttä, ollaanko me jouduttu Joo. kuuntelemaan Moskovan mielipidettä, niin musta on aika niin kuin teoreettinen tyylään väite. Tyylään. Jopa Unkarin kansanousuus te... et... ja Tsekoslakia <laughs> <laughs> Ylösodan mutta aikaa, mutta sanotaan, tai... niin kuin, että, että niin kuin tämmöisen pienen maan niin kuin vapaus ja itsenäisyys on aina tietysti pikkusen niin suhteellista. Siis mutta, a, niin, mutta niin, tarkoitan niin, tässä tapauksessa, jos on, on, tämmöinen konflikti, jossa, joka on, niin kuin, jossa on takana Iran, Venäjä, ja, ja, se niin kuin ja näitä globaalisesti näitä niin kuin palikoita jaetaan uudelleen tavalla. Tästäkään ollaan jollakin tavalla samaa mieltä. Niin mun mielestä meidän niin kuin valinta, missä leirissä meidän silloin pitää olla – en nyt viittaa että jokaisen yksittäiseen äänestykseen, mutta noin laajasti ottaen. vaikka nyt puhuttiin Kyllä, mutta mun mielestä esimerkiksi juuri sen takia meidän olisi ollut mahdotonta äänestää sen päätöslausuman puolesta tästä edellä mainitusta syystä. Mutta esimerkiksi, no ehkä mä kuulin mielelläni, että miksi just vaikka sitten Norja pystyy äänestämään, joka on kuitenkin meidän musta, aikalaista... Musta viittola. syy olla äänestämättä puolesta on tämän päätöslausuman sisältö. Mä oon nähnyt kaikkia salaliittoteorioita, että kyse on Suomen ja Israelin asekaupoista ja muuta. Ei ollut. Mutta kyse oli siitä, että miten, jos siellä YKssa tämmöinen Venäjä, Arabimaailma, kolmas maailma tai globaali etelä haluaa tietoisesti olla nimeämättä tämän mm. sodan aiheuttajaa. Niin se tekee sen tilanteen semmoisen. On, on hyvä peruste. Tästä on käskusteltu myös median suhteen. Esimerkiksi Yle ei niin ihan alkupäivinä puhunut terroristijärjestöä Hamasista. Nyt puhuu kyllä, mutta että ei silloin ihan heti aluksi. Ja BBC ei puhu. Että BBC on, puhuu jostain äärijärjestöstä tai, tai tota militantista järjestöstä, mutta ei puhu terroristijärjestöstä. Katri, sä entinen ulkomaan Miks, miksi tämä on näin vaikeaa medialla? No BBC on pystynyt mun mielestä, aika hyvin perustelemaan sen oman kantansa, he voivat esimerkiksi sanoa, että EUn terroristijärjestöksi määrittelemä Hamas. He ovat valinnut tämän linjan hyvin aikaisessa vaiheessa, eikä minkäänlaisesta painostuksesta tai julkisesta keskustelusta tule sitä muuttamaan. Ne on globaali Britannian toimija. on vedonnut että no, he kutsuisivat. Mutta hamassa. journalistit ovat tietysti journalistit. Mi organisaatio on riippumaton. Niin, niin. Mutta ymmärrän sen siinä mielessä, että kun on globaali organisaatio, BBC tekee uutisia hyvin monella kielellä, muun muassa arabiaksi, ja sen täytyy pystyä esiintymään neutraalina tai objektiivisena toimijana, Yleisradio ymmärtääkseni hyvin nopeasti kuitenkin omaksui tämän määritelmän, joka oli hyvä ihan sen takia, että koska esimerkiksi EU on määritellyt Hamasin terroristijärjestöksi, niin sitä on oikeutettu kutsua, mm. ei pelkästään tämän terroristisen iskun takia, vaan ihan sen takia, että se on määritelty terroristijärjestöksi. Mutta journalismin täytyy pystyä kuitenkin ää, jotenkin sisällään käymään myös ne keskustelut, että hetkinen, mitä tässä nyt tapahtuu, mitä määreitä käytämme, mutta mehän nähdään, että tässäkin konfliktissa tuli, se palaute on niinku välitöntä. Mä itse muistan, mä entinen ulkomaantoimittaja, että aina jos teki uutisen lähi niin se palautteen määrä oli valtava. Kyllä. Ja se palaute ei suinkaan ollut mitenkään niinku, äh, kiitosjutusta, ne pyytäisin että ottaisitte huomioon, vaan niinku se on, se on, se on, se on niinku nyt bensaa kanspalautetta joltain laidalta. Että se on hyvin niin aggressiivista ja, ja, vahvasti näkökulmaista palautetta, mikä tulee. Mm. Ja siinä täytyy journalismin pitää pää kylmänä. Mm. Miten Iltalehti on miettinyt tuota no, terminologiaa? Mä en tiedä, onko meillä mitään niin, olen ainakin omissa pääkirjoituksissa käyttänyt terroristijärjestön nimeä, että, että mä olen huomannut, että meillä kyllä jossain on puhuttu äärijärjestöstä, mutta en mä nyt ole kokenut sitä niin, niin, isoksi ongelmaksi, että jos tarvinnut – ruveta isompaa mellakkaa järjestään, Teos. Mutta itse olen uskonut, että se on terroristijärjestö ja niin olen myös kirjoittanut. Mm, kyllä. Tästä kai ei ole eri mielestä, että se on terroristijärjestö. Sitten voidaan riidellä kaikista niistä taustoista ja vuosikymmenten kehityksestä ja muuta. Niin, pentää koston kerevaa jatkuu ja jatkuu ja Hamas ei hyväksy Israelin valtiota ja Israel puolustaa itseään ja tulitaukoa ei ole tulossa. Uh, niin mitä kaikki johtaa nyt sitten? Mm. No nyt näin uutisen maikkarilla, että länsirannalla pelätään kriisin eskaloitumista sinne. No eihän se eskaloidu sinne, siis israelaisten toimesta, eivät halua eskaloida sinne, mutta Hamasilla on paljon kannatusta länsirannalla myös. Valitettavasti, kun tämä perustilanne on ollut vuosikymmeniä tai vuosikausia ratkeamatta, niin erilaiset ääriryhmät tarjoavat yleensä kaikkeen, niin kuin, miten nyt sanoisi, semmoisen ehdottomimman totuuden, mihin varsinkin nuorempien sukupolvien on helppo sitten samaistua. Mm. Mä itse tietysti toivoisin, että tämäkin, mitä nyt nähdään, nämä murhenäytelmät sekä Israelin puolella että nyt Kaasassa, niin tietysti toivoisin, että se saisi suurvallat ja pienemmät vallat, jotka pystyy painostamaan näitä osapuolia. Siis totta kai nämä rikkaat arvimaat pystyy painostamaan jopa Hamasia, mutta ennen kaikkea laajemmin palestiinlaista osapuolta USA ja kumppanit pystyy painostamaan Israelia. Ja totta kai mä toivoisin, että molemmilla puolilla tämmöiset kiihkoilijat jäisivät vähemmälle, vallankäytölle ja sitten sellaiset yhteistyöhakuiset voimat, jotka joskus 90-luvun Oslon prosessin ja muun myötä niin pääsivät eteenpäin, niin toivoisin, että näin voitaisiin edistyä ja saattaa tämäkin, sanotaan että melkein sata vuotta kestänyt konflikti, niin pikkuhiljaa historia. Nyt sanotaan, että se on mahdotonta enää tämä kahdenvaltiomalli, eli tulisi palestinaisvaltio Länsiranna ja Gaasan alueelle, koska israelaisia siirtokuntia on niin paljon jo En hyväksy näitä siirtokuntien laajentamisia, mutta ei se ole mahdotonta. Mikä, jos se palestinaisvaltio olisi tämmöinen, mitä nyt sanotaan, demokraattinen kaikin tavoin, Israelin kanssa rauhassa elävä valtio, niin mikä ongelma se on, että sinne jäisi joitakin juutalaisia siirtokuntia? Onhan Israelissakin arabivähemmistö täysin oikeuksiin. Sitten olisi tämän Palestinan valtion ja Israelin valtion velvollisuus tietysti estää erilaisten kiikkoilijoiden mahdolliset tuota teot rajan yli. Et kyllä se on edelleen mahdollista, jos vain sitä poliittista tahtoa ja painostusta riittäisi. No kahden valtion mallia rauha nyt ei näytä ainakaan lähentyvän tämän tilanteen myötä. Mitä sanoo Katri? No ensinnäkin, että mä en ole Lähi-idän politiikan asiantuntija, mutta tietysti tärkeintä olisi se, että, että Hezbollah Libanonista ei avaisi uutta rintamaa tähän sotaan, koska sitten me ollaan siinä, just mitä Jussi maalaili, että tästä uhkaa tulla kyllä vielä laajempi globaali kriisi. Musta meidän on ajateltava, että kaikki kriisit on ratkaistavissa ja siihen on pyrittävä, mutta on tietysti hyvin vaikea nähdä, Oslon sopumuksistakin on 30 vuotta, että miten se tulee tapahtumaan ja on tietysti myös mielenkiintoista kysyä, että onko Israel, onko pääministeri Netanjahu miettinyt jonkun exit-strategian tästä näin, eli mihin tämä kaikki tulee päät päättymään. Eli minulla ei mitään ratkaisua tähän näin, mutta tietysti toivon, että, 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 että tämä jollain tavalla loppuisi, mutta että se ei palaisi siihen tilanteeseen, missä on oltu, eli että konflikti on koko ajan pinnan alla, vaan että oikeasti saataisiin jollain tavalla tämä kahden valtion malli maaliin. Hyvä. Kiitos oikein paljon keskustelijoille. Kiitos. Ja kiitos myös katsojille. Muistakaahan katsoa taas ensi torstaina lähetys. Nähdään. Moikka. Hyvä. Eikö sun vastuuta hoppaa? Eikö me on toinen jakso pelaamista? Mä oisin halunnut puhua pressaehdokkaan.